Kiitos, kiitos että sain tulla tänne puhumaan ja kiitos mielenkiintoisista puheenvuoroista tätä ennen. Ja mä tosiaan käsittelen tätä byrokratialoukkuasiaa ja tässä tavallaan niin kuin näkökulmana on se, että jos me otetaan tämä kannustinloukkuasia vakavasti, että kysymys on siitä, että miten tulonsiirtojärjestelmä vaikuttaa ihmisten päätöksiin tarjota työvoimaa, niin onko tämä nykyinen menetelmä oikea ja riittävä. Että eräällä tavalla tämä oli nyt hyvä, että tässä tuli tämä Maurin puheenvuoro, koska tämä byrokratialoukku on eräällä tavalla niin kuin kritiikkiä tästä nykyistä kannustinloukkukeskustelua kohtaan. Mutta tosin mä käyn myös läpi tässä vähän, niin kuin, että miten tämä keskustelu on muuttunut tässä ajan kuluessa ja minkälaisia parannuksia on tehty. Ja taustalla on tässä hyvin vahvasti sellainen arviointitutkimus, mikä oli tuossa 2000-luvun alussa, jossa oli mukana niin kuin läsnäolijoista ainakin Karjalaisen Jouko oli ja Ilari Kesokin taisi olla jollakin tavalla mukana, missä arvioitiin sitä, että miten toimeentulotuen etuoikeutun tulon käyttöönotto vaikutti työssäkäyntiin ja siihen liittyen sitten mä kirjoitin tuon kansantaloudellisen aikakauskirjan ja tämmöisen jutun kuin sosiaaliturvan yhteensovittamisen kannustimet. Ja siihen liittyy myös se tutkimus, jota lähdettiin tekemään tuossa 2000-luvun alussa siinä, että yhdistettiin toimeentulotukirekisteriä ja sitten Kelan etuusrekisteriä, jossa Helka Hytti oli hyvin keskeinen henkilö. Ja siinä tavallaan niin kuin perushavainto oli se, että millä tavalla ihmiset tekee päätöksiä siitä, miten käyttää työvoimaa tai miten tarjoaa työvoimaa, niin siihen vaikuttaa muukin kuin tämmöinen tietynlainen laskennallinen tilanne. Eli siihen vaikuttaa myös se niin sanottu transaktiokustannukset, niin kuin ehkä taloustieteilijöiden kielellä. Ja nämä transaktiokustannukset, niitä ei juurikaan otettu huomioon näissä laskelmissa. Tosin näissä laskelmissa on muitakin puutteita, ja mä palaan siihen vähän myöhemmin. Että millä tavalla, minkä prosessin seurauksena ihmisten etuudet muuttuu silloin, jos he siirtyy työttömyydestä työhön, tai jos he saa jonkin verran lisätuloja. Ja tähän liittyy tämä havainto tästä byrokratialoukusta. Ja usein näissä kannustinlaskelmissa tavallaan ajatellaan, että tulot muuttuu ikään kuin automaattisesti ja näinhän ei tietenkään ole. Tämä on ikivanha laskelma, mutta tavallaan vähän samantyyppisiä tuossa oli Maurillakin. Ja esimerkiksi tässä kysymyksessä, että miten, jos sulla tulee jonkin verran lisätuloja, niin sun pitää kuitenkin sitten aina ilmoittaa niistä lisätuloista. Ja sitten ne otetaan huomioon tietyllä aikavälillä, tietyllä viipeillä. Sitten sun ehkä joskus vaikeuksia saada esimerkiksi palkkatodistusta ja tämän tyyppisiä asioita. Ja me tehtiin sitten tämmöisiä laskelmia, missä ajateltiin, että katsottiin, että miten jos on, nämä on nyt ikivanhoja, että nämä ei ole millään tavalla niin kuin kurantteja enää, siis muuten kuin havainnollistamaan tätä tilannetta, joka on tietyllä tavalla samantyyppinen. Tässä on katsottu tulojen muutosta, jos tilanteessa on työtön ja sitten on yhden kuukauden töissä ja sitten taas työttömänä. Ja tässä näkee, että tässä on käytetty semmoisia keskimääräisiä käsittelyaikoja erilaisissa hakemuksissa. Tässä näkee, että silloin kun on töissä sen ensimmäisen kuukauden, niin mitä suurempi palkka on, niin sitä enemmän tulot hyppää ylöspäin, koska silloin saa samaan aikaan etuuksia ja palkkatuloja. Ja sitten tietysti tämmöisissä kotitalouksissa, missä on ollut työttömyyttä, niin siellä on paljon niin kuin patoutunutta kulutustarvetta ja on hyvin todennäköistä, että ihmiset käyttää kaikki rahat sitten tässä ensimmäisessä kuukaudessa, mikä on todella iso virhe, koska seuraavassa kuukaudessa niistä täytyy maksaa takaisin. Ja tavallaan tämä aiheuttaa tätä tulojen vaihtelua sitten pitkän ajan alan kuluessa. Ja tämä vähän riippuu nyt sitten, tässä on 2 kuukauden työssäkäynti ja katsottu sitä vähän eri tavalla. Eli tämmöisellä laskennallisella tavalla niin kuin laadittiin vähän erilaisia kannustinlaskelmia. Ja sitten me kerättiin myös kokemuksia sitten lähinnä sosiaalityöntekijöiltä ja diakoniatyöntekijöiltä, ja nämä olivat aika lailla samantyyppisiä nämä havainnot kaikissa. Et puhutaan tässä, että etujen katkeamisen seurauksena ihmiset ei pysty maksamaan vuokriaa, ja että se on estenä sille, että otettaisiin vastaan lyhytaikaisia töitä. Ja sitten kestää pitkää Kelassa, että saa asiat rullaamaan, tämä oli niinku semmoinen yleinen havainto, se tuli samalla tavalla sitten myös tämän diakoniakentältä. Tässä on diakoniajohtajilta kysytty asioita ja
kerätty tavallaan niin kuin todettu, että se on aika surullista, että kun joku yrittää, niin ei saa todellista taloudellista hyötyä, koska se otetaan sitten muualta pois. Ja samantyyppisiä havaintoja oli sitten, että puhuttiin tukiviidakosta ja näistä tähän muista byrokratiaan liittyvistä ongelmista. Hyvin vahva viesti oli, että lyhyen työrupean takia ei kannata mennä töihin, koska siinä seuraa pitkää kivinen tie tukien ja etuuksien palauttamisessa. No, tämä asiahan tuli jollakin tavalla esille sitten tässä Sata-komiteassa. Mä kaivoin tuolta Lauri Pelkosen vanhoista kalvoista muutaman Sata-komitean esittely Dian, ja siinähän oli olemassa tämä niinku varsinainen komitea, jonka lopulta niin oliko se niin, että sä olet sosiaalipoliittisen sihteerin ja sitten sä olet koko komitean sihteerin loppuvaiheessa. Ja tuota, siinä on 4 jaostoa, siinä oli tämä, yksi oli perusturvajaosto, jossa mä itsekin olin mukana. Ja siellä oli näitä samantyyppisiä taustatekijöitä sitten tässä, mitä Mika mainitsi äsken käsitteli, että globaalin talouden vaikutuksia, työmarkkinoiden muutoksia, ne oli taustatekijöitä tälle uudistukselle. Ja ajateltiin, että saadaan kannattava, kannustava ja hallittava ja kestävä sosiaaliturvajärjestelmä. Ja siellä oli jopa tämmöinen STM:n hieno kuvio, missä nämä kaikki on mukana. Ja tämä kannustavuus oli vahvana asiana siellä. Ja siellä loppujen lopuksi se, mitä sitten muuttui, niin se ei ollut niin kauhean paljon, että siellä tuli takuueläke ja sitten siellä tuli näitä joitakin indeksikysymyksiä, joista sitten useammat sitten poistui, ja nythän näitä indeksiä on sitten heikennettykin. Mutta se, mikä oli kiinnostavaa, oli se, että tämä on nyt edelleen se Lauri Pelkosen kalvo, missä ajateltiin, että jatkovalmistelun olevia asiakokonaisuuksia Sata-komiteasta, mitä lähti eteenpäin. Ja siellä oli tämä perusturvan uudistaminen, rakennetaso ja hallinnointi. Sehän on tietyllä tavalla vähän toteutunutkin. Asumis- ja tukijärjestelmä on uudistettu, hoidon tukeminen, työnteon kannusteet ja työllistymisen esteet silloinkin ollut listalla. Ja täällä mainittu myös byrokratialoukut, lainsäädännön, hallinnon ja menettelytapojen selkeyttäminen ja yksinkertaistaminen. Eli, mutta jotenkin tuntuu, että on aika samantyyppinen tämä asialista kuin silloin Sata-komitean jälkeen. Mutta jos katsotaan, mitä on tapahtunut niin kuin sen jälkeen, niin hyviä asioita on ollut tämä työmarkkinatukeen tuli tuntuva korotus, puolison tulojen ja tarveharkinnan poisto työmarkkinatuessa, työttömyysturvan suojaosuus 2014 ja sama asumistuessa, ja samoin tämä toimeentulotuen kelasiirto voi potentiaalisesti poistaa näitä ongelmia. Toisaalta meillä on nyt jäänyt se tilanne, että jos ajatellaan, että isoimmat kannustinongelmat liittyy kuitenkin tähän toimeentulotuen saamiseen, ja koska asumistuki on jäänyt jälkeen vuokrista, niin yhä useammin sitten toimeentulotuella maksetaan vuokria, ja silloin tavallaan isompi osa ihmisistä on kiinni todella pahassa kannustinloukussa. Ja pitkäaikaistyöttömyys on tietysti lisännyt totun pitkäaikaista käyttöä. No ehkä mä tuosta menen. No sit mä katson kuitenkin, tuossa oli, sulla oli Mauri se, että miten nämä kannustimet vaikuttaa. Jos ajatellaan tätä byrokratialoukkua, niin tämä suojaosahan on tavallaan sellainen kysymys, jossa tavallaan se byrokratialoukku on helpottunut sen takia, että pienet työtulot ei vaikuta sitten työttömyysturvaa. Ja tässä on nyt Kelan työttömyysturvan saajat sukupuolen mukaan, eli se on lisääntynyt tämä Kelan työttömyysturvan saajien määrä, eli ikään kuin työmarkkinatuella olevien ja työttömän perusturvaa saavien määrä. Ja jotenkin voisi ajatella, että se kertoo siitä, että työllisyystilanne heikkenee, ja voisi ajatella, että nyt niiden osuus, jotka saa sitten ansiotuloja nyt näistä Kelan päivärahan saajista, niin se olisi heikentynyt. Mutta toisaalta meille tuli tämä 300 euron suojaosuus, ja voisi ajatella, että työtulojen saavien osuus kasvaa sitten sen seurauksena. Ja jos katsotaan nyt sitten näitä työtulojen saaneiden osuutta, niin se on todella kasvanut aika voimakkaasti, ja se on kasvanut voimakkaasti myös sitten 2014 jälkeen. Eli tämä on itse asiassa aika kiinnostava ilmiö. Tässä on katsottu tilannetta toukokuussa 2013, 2014, 2015 ja 2016, eli aika tuoreitakin tietoja tuolta Kelastopalvelusta näkee, että näyttäisi vaikuttaneen myönteisesti. Eli
toi tietysti toi ensimmäinen muutos johtuu siitä, että aikaisempaa korkeammalla tulloin päässyt sovittelun piiriin, mutta myös on tapahtunut muutoksia sitten 2014 jälkeen, että se osuus on lisääntynyt. No siitä on katsottu vain näitä, jotka saa tämän suojaosan, ja tässä nyt on katsottu sitten niin, että nämä vuodet on näissä väreissä. Eli 2014 on tämä harmaa, 2015 on tämä oranssi ja 2016 on toi sininen. Ja tässä näkee just, että on nimenomaan nuorten naisten hyvin usein käyttävä tämä 300 suojaosuus. Tietysti se, miksi on nuoria naisia Kelan päivärahalla, on tietysti se, että on ollaan ilman työhistoriaa. Mutta tässäkin näkee, että tämä ylin palkki, tämä 2016, tai yli viiva on 2006 vuotta. 2016 vuosi on tuolla ylimpänä, että se on selvästi yleistynyt, että tavallaan niin kuin ihan myönteistä miehillä tai jostakin syystä sitten paljon vähäisempää, ja täällä ei näy niin selvästi tämä nuori ikäluokka, että on tietysti ihan kiinnostavaa, että kohdistuu vahvasti, paljon vahvemmin naisiin. Ja tietysti yleensä ajatellaan se, että on semmoista porukkaa, jossa ollaan hyvin usein kiinnostuttu lähinnä siitä, että ihmiset siirtyy täyspäiväiseen työhön, mutta näyttää siltä, että se on aika paljon potentiaalia myös näissä pienten ansiotulojen saamisessa, ja siinä mielessä niin tämä kysymys siitä, että miten sovitetaan yhteen pieniä ansiotuloja ja sosiaaliturvaa, niin se on ihan relevantti kysymys. Niin yleisesti ottaen voi sanoa, että byrokratialoukku on nyt niin kuin vakiintunut tämmöisellä käsitteenä ja ongelmana, ja se on tunnistettu valmistelussakin. Mutta toistaiseksi meillä on aika vähän kuitenkaan sit sellaista niin kuin hyvää tutkimustietoa tästä, että miten ihmiset oikeasti tekee näitä päätöksiä. Ja tavallaan myös tämä kysymys näistä kannustimista on siinä mielessä vähän haastava, että tuossa kun äsken sä esitit tämän yksinhuoltajan esimerkin, että jos on 1600 tienaa tai sitten 3200, niin se on niin kuin tavallaan se ja sama. Mutta sitten taas siinä ei kuitenkaan oteta huomioon sitä, että mitä sitten jos tämä yksinhuoltaja sairastuu ja hän on tienannut 3200, niin hänen kuitenkin päivärahansa on aika paljon parempi siinä tilanteessa. Tai sitten, jos hän jää uudestaan työttömäksi siinä tilanteessa, hän on myös saa paljon parempaa ansioturvaa. Siinä ei myöskään oteta huomioon sitä, miten se vaikuttaa hänen eläkkeeseensä. Ja nämä on kuitenkin kysymyksiä, jotka ovat ihan relevantteja niin kuin siinä, kun mietitään, että siirtyykö ihminen työttömyydestä työhön. Ja tietysti muitakin asioita, jotka tavallaan liittyy sitten työssä olemisen verrattuna siinä, että on työttömänä. Mutta me tarvittaisiin kyllä enemmän tavallaan tutkimusta siitä, että miten ihmiset oikeasti käyttäytyy. Että nämä on aika semmoisia niin kuin kaavamaisia nämä meidän laskentamallit ja välineet. Ja tietysti se toinen näyttö on sitten enemmän sellaista vähän niin kuin laadullista näyttöä. Ja nämä ei aina niin kuin kohtaa tämä laadullinen näyttö ja sitten tämä laskennallinen näyttö. Jonkin verran meillä on kyllä myös ollut tehtykin tutkimusta, missä on katsottu, että kuinka usein ihmiset, jotka on kannustinloukussa, niin oikeasti käy töissä. Ja aika monet sitten kuitenkin käy töissä, joka tavallaan kertoo myös siitä, että näillä muilla tekijöillä on vaikutusta. Mutta mä luulen, että mä varmaan voin lopettaa tähän, ja jos on jotain kysymyksiä, niin vastaan mielelläni. Kiitos. Kiitos, Heikki.